No niin, mikäs helvetti meillä on tässä nyt käynnissä? Elikkä mikroaaltouunin sisälle on istutettu kukkaruukkuun hesulamppu, josta on tarkoitus saada valokaari kulkemaan lasin lävitse tähän seinään. Joo. Selvä. Aloitamme kokeen. Hiljaa. Kelloa ei käytetä, koska tämä on... Oottakas hetki, kun minä asemoin tämän kuvaelman tähän. No niin, valmista. No niin, kytkekää virta. Aika valtavaa. Sanoisin jopa melko valtavaa. Kohta boksa. Tuleeko lasista läpi? Pitäis tulla. Hyvin palaa muuten. Todella hyvä tuo pyörivä alusta tuolla. On. Tuo lasipalo tosiaan puhki tuosta hehkulampusta. Joo, se koko ajan laajentuu. Se on erittäin valtavaa, siis tällä tavalla saadaan poltettua lasia. Niin, tää on erittäin kieltämättä. Me ollaan semmosia lasin puhaltajia. No niin. No niin, tarkoittaa kytkentä. Joo. Lasi on nyt. Se voi olla vähän... Ei kuin sulanut. Palanut. Melkein heiluttaa.